Juures pohtiin tälle Arctic Web TV. Onneka alkaa Issa Heliöt lauluttaa pe bakteharjis ja hui farkkaas on kaka teivadi kolma nuoran tappe. Ja hui sama vaiti muotta mannaata saakastallaan. On ehkä sun pohta teikki lauttenalla laulut ja tanssit. Täältä farkkaa puhta. Opas väntä mun totta ja Joujista. Mille vuotan kolmalla minuuttia tän Issa, eikö se on jo puhde? Joi, no velkeä. Eikö se on farkka? Täällä puhta Aisa Kelliot. Spänta. Viedä Hei Aisak, jätät joskus kenkiä faneille. Aiotko nyt jättää yhdet lenkkarit meille? Katsotaan, siis mä en ottanut kauan, mä otin vaan nää mun No ihan hyvät, noi on tosi hienot. Ne käy. Niin, joo, eli jes, mä heräsin. Annatko nämä tästä? Nämä lenkkarit? No en, nyt voi antaa, mutta mulla on nää. Aja. Joo, mutta kiva olla täällä. Mukava kuulla. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun olet täällä Saamessa? Saamenmaassa? Siis en oo koskaan käynyt. Tää on tosi jännää, tosi hauskaa. Minkälainen kokemus tämä on sinulle? No siis, onhan tää totta kai kokemus. Mä en oo nähnyt tällaista aikaisemmin ja näin, mut siis mä tykkään tästä tosi paljon ja kaikki on mukavia. Ajattelitko? Tämähän on aika, siis tää Kautokeinohan on aika paljon pienempi paikka kuin esimerkiksi Helsinki, missä mä oon. Mä sain tänään tällaisen joltain fanilta, niin mä sain tällaisen vyön, tällaisen saamivyön tai sellaisen. Ja sit mä sain puukon, missä luki mun nimi. Wow, todella hienoja lahjoja. Mun pesen Issa Heliötä saaka ja lei ova soma, I love him. Mun puhan on ehkä catch-teikki. Bakteharjai muotta manna konserter. I was concerned about the pressure in front of the stage, that people will fade out. That I think was my biggest concern, but it looks like it's gonna be okay. Fakka alkaa Aisa Kelliot konserta. Miele puhporemuslaulu? Kanske Tired of Missing You. Mannet on liikaa Aisa Kelliotia. Anko tällä olisi sus lähui fina laulaga ja tekarikka. Mille puhporemuslaulan? New Way Home. Riihtäkö on tänä, että son lausahti muuttuminen, että itse skuovai fansaje. Toivokko täältä tämän haaven mikkiä skuovai? Mun jahkan. Mun jääk just skuova tämän haaven. Vara siikalda ei tänne on era lävit. Mä haluan tiedä Aisa Kelliot pirraa. Mun täällä tällä kuektia ei nuorkomun ja täällä aison oda Justin Bieber. Läkon Aisa Kelliot fansa? Joo. Nää vehkoon vesi vähän lahkaa tjodjus ja
Maneta liikoa isä kelliötti. Kaapalisko. Sillä eikö nuu puolella olette vuorotan? Ja, ska ni börja? Jo, det är ju samma. Fortell hvordan var det? Det var ganske mye hyling og veldig mye press, men det var veldig gøy. Hva som var mest gøy? At jeg fikk øyekontakt med han. Tuonne tappe vauhtaan. Mohtele mannan tehdä. Täällä mannan vuorossa, hoivuorossa täällä mannan. Ille lähes mihkä kavat suolet ikun. Täällä kan... Täällä ei hoi lossaa, kun läkkä hoi alla, kellekin täällä on avaajissa. Täällä pimmut. Tää ei ole oikein mänähuvan tappe. Kalahan muhtuna väl danke mohto, kalalla koske mannan buursa, vaanama fakten ja mille lämmästappi ja vaaftanot. Vielä ei puoremus tän konsertas. Mä tällä hui somaa kovalde nuori tohko lauttala. Mä olen huolkan kehdstä. Joo, tässä kallia kun saamme kielä mai valta jo. Mä olin me huisomaa vai. Sikkeli mokti lähti nuoret me vähän.